No niin, nyt olisi sunnuntaipäivä. Sain komio haavan tähän sormeenkin. Katsoin, onko massikan tässä polttoainetta tankis. Ja lähden tähän pikkuisen ajelmahan tällä massikalla tuolla Kärkimäkeen päin. Vaikka nyt on näin lämmin ilma, niin piti laittaa takki päälle, kun onhan sitä ajoviimaa nyt. Aha, tuo ei siinä nyt. Ei paljon puuhetta nyt sitten. Miten on ruvennut itse suojeluvaista tulemaan pintaan. Ei tällä enää uskalla ajaa tätä tietä täysillä menevään. Tuntuu, että heti on tuo oja tulos vastaan. Tässä on pikku klappi tuossa ohjauksessa, mutta ei se kyllä kovin huono ajettava silti ole. Ja kun tässä ei ole tehostajaa, niin tämä tie on oikein hyvä. Kyllähän tuo peili on aika tärkeä, että näkyy taaksepäin. Nyt ei tarvitse sinne vilkkoa. Pitää käydä katsomassa yhtä kauramaa. Siellä on pikkusen ongelmaa. Siitä on raivattu kiviä ja siinä on vähän evasta se maa. Ja siellä on vähän niin kuin sekaisinsa oikein savimaata kovaa. Ja sitten siinä on sellaisia alueita, mihin on sellaista oikein pehmoista nevamaata. Kun mä olin jyräämässä, niin mä huomasin, tai oikeastaan kun mä olin kylvämässä jo, niin se täydellä säiliöllä se kone mennä kuvata sinne pehmoiseen maahan. Ja mä olin sitten siellä jyräämässäkin, niin sitäkään ei tullut oikein mitään siitä jyräämisestä. Että en jyränyt joka paikasta. Mä en nyt katsomaan, että pitäisikö se maa jyrätä uudestaansa. Ja kyllä siihen jyrättyyn maahan sitten vähän pieni alue. Uudestaansa sitä kaunaa. Mutta kun mä epäilen vähän, että se on niin epämääräinen alue, että ei sinne oikein kannata mennä sotkemaan. Pitää vähän mennä katsomaan, mitä se teki. Mutta löytyykö sieltä yleensä kauroja ja sitten lannoitusta siitä maastosta.
huomenna pitää ajatella sitä rypsimon äästämistä ja siellä kyllä varmaan pitää olla aika tarkkana sen äästämisen kanssa. Ei saa paljon muuta kuin pintaa kipsutella, mutta se saisi niin kuin oikeaan syvyyteen siellä kylvetty. Saa nähdä kuinka sen kanssa oikein käy. Vaan siellä pellolla käytyä ja en taida sille tehdä mitään. Kyllä sieltä siementä löytyy toiskin kohdassa, oli kyllä aika syvällä, kun oli oikein pehmoista ja sitten niin osa, joka oli sellaista pehmiää, niin oli ihmeellisesti, se oli kyllä oikealla syvyydellä ja
jos sinne lähtee sitä aluetta, epämääräistä aluetta uudestaan jyräämään ja kylvämään, niin voi olla vahinko suurempi mitä hyöty. No, vastaisen varalle tulevina vuosina tietää, että se voi joutua jyräämään ennen kuin sitä rupeaa kylvämään. Siinä on tosiaan se hankaluus, että kun siinä on sitä savimaata ja oikein pehmoista rapamaata, vähän niin kuin turvemaata, niin se on tosi häijy saada oikeaan kylvösyvyyteen tai äestyssyvyyteen. Viime vuonnakin niissä savipaikoissa ei kasvanut paljon mitään, kun ne oli ne pehmoisemmat paikat kylvetty hyvin. Mutta se tulipahan nyt tämäkin homma tarkistaa. Täytyy sanoa, että ennen vanhaan isännät on ollut sitkeitä, kun on kopittomalla viittinyt tehdä töitä. Ja tämä huviajelukin komialla säällä aiheuttaa aika tuotamosta ongelmaa, että kun ei tahdo edes lakki pysyä päästä täällä tuulella. Saatikka sitten, että jos vielä sataas vettä ja tulisi pakkaa. Kyllä tämä tällaisena huvirattelina menee kyllä aivan täysin. Tosi hyvä, kun tuli otettua se koppi pois. Tämä reissu tehty. Hyvin toimii massa.